No niin, tervetuloa Honkarakenteen tehtaalle Karstulaan. Tästä meillä alkaa puumatka valmiiksi hirsitalopaketiksi. Eli ollaan täällä sahatavara raaka-ainevarastossa, johon meillä on tullut suomalaisilta sahoilta valmiiksi kuivattu sahatavara, ja joka on myös siellä sahalla osittain jo valmiiksi laatu luokiteltu meille sopivaksi. Ja me lähdetään siitä sitten jalostamaan täällä tehtaalla eri tuotantovaiheissa erilaisia tuotteita. On ne sitten sormijatkettuja, liimattuja hirsimateriaaleja tai sitten ihan kattomateriaaleihin sopivia lankkutavaroita ja muita tuotteita. Tässä meillä on 7550 mänty, joka käytetään meillä hirren raaka-aineena. Kosteusprosentti on 14% ja se on valmiiksi jo sahalla lajitellut oksakoon suhteen. Eli meidän on sitten täällä tuotannossa helpompi lähteä siitä laaduttamaan ja käyttämään sitä raaka-ainetta tehokkaammin. Käytännössä kaikki materiaalihan varastoidaan katetuissa tiloissa. Tässä meidän näkyy sormijatkolinjalla valmiiksi sormijatkettuja hirsiaihioita. Täältä näkyy tämmöinen sormiliitos, joka pituusmitta 15 mm. Ja näitä tuotteita käytetään täällä muun muassa meidän pilareihin, palkkeihin, sitten kun tätä jalostetaan vähän tästä eteenpäin. Eli nämä aihiot menee sitten suoraan joko höyläykseen tai sitten meidän liimauslinjalle, jossa liimataan sitten eri kokoisia palkkeja ja pilarituotteita. Ensimmäisiä tuotantoprosessivaiheita meillä tällä tehtaalla on sormijatkos, jonka kautta suurin osa materiaaleista lähtee jatkamaan matkaa. No niin, nyt tuli tänne sormijatkoslinjastolle. Eli täällä me nyt valmistetaan sitten sormijatkettuja tuotteita. Hallin toisella laidalla liimataan näistä sormijatketusta tuotteista hirsiaiheita. Eli täällä me otetaan sahatavarattoimittajalta tullut sahatavaranippu sieltä meidän varastosta linjastolle tekoon. Aletaan purkamaan siitä nipusta kappaleita tälle linjastolle. Ja ensimmäisessä vaiheessa tunnistetaan, kuinka päin se kappale on tullut siihen. Käännetään se oikeinpäin niin, että sydänpuoli kappaleesta on ylöspäin. Sen jälkeen tehdään tämmöinen esihöyläys. Ja sen jälkeen laadutetaan se kappale täällä linjastolla niin, että siihen merkitään vikakohdat ihan liidulla. On siellä oksavikoja, mahdollisesti hometta tai muuta vikaa, mikä ei kuulu laatumääritteisiin. Sen jälkeen saha katkaisee ne vikakohdat pois. Siitä kappale jatkaa sitten sormiliitosjyrsintää, eli kappaleen päihin jyrsitään niin sanotut sormet, levitetään toiseen päähän liima, josta sitten matka jatkuu tuonne puristimelle. Puristin liittää sitten kappaleet yhtäjaksoiseksi aihioksi ja sen jälkeen, puristimen jälkeen saha katkaisee sitten määriteltyyn mittaan. Yleensä meillä on 12 metriä sormijatketun aihion pituusmitta. Voidaan tehdä muitakin pituuksia tarvittaessa. Siihen määrättyyn mittaan katkaistaan. Sen jälkeen se kappale menee tuonne niin sanotulle kuivauspöydälle muutamaksi minuutiksi, ennen kuin se muodostetaan niistä kappaleista valmis paketti. Paketit viedään joko välivarastoon tai ne jää tänne hallin puolelle tuohon välivarastoon ottamaan matkaa tuonne liimauslinjastolle. Liimalinjalla meillä valmistetaan hirsituotteita erilaisiksi aihioiksi, eli puhutaan hirsiaihioista. Eli me lähdetään siellä aina siitä sormijatketusta 12 metriä pitkistä aihiosta. Ensin höylätään ne, eli ne liimattavat pinnat höylätään lamellihöylällä. Sen jälkeen liimotetaan raitaliimottimelle niihin riittävä määrä polyuretaniiliimaa. Sen jälkeen kappaleet ladotaan ladelmaksi, joka siirretään puristukseen. Avoin aika liimalla on 10 minuuttia, joka tarkoittaa sitä, että se kappaleiden ladonta täytyy tehdä siinä 10 minuutin sisällä ja ne kappaleet on oltava puristuksissa myös tuon ajan puitteissa. Sen jälkeen puristetaan puristimilla 25 minuuttia aihiota kerrallaan ja sen jälkeen näetään puristimista ulos ja muodostetaan niistä tällainen aihiopaketti, joka voidaan sitten viedä välivarastoon.
Tässä meillä on nyt yhteen kertaan liimattuja hirsiaihioita, jotka menee sitten niin sanottuun kakkosliimaukseen. Eli ensimmäisellä kerralla me on liimattu niin sanottu puolikas hirsiaihio ja toisella liimauskerralla liimataan sitten 2 puolikasta kappaletta yhteen. Ja siitä saadaan aikaiseksi valmis hirsiaihio. Eli silloin valmiissa hirsiaihiossa on pystysuuntaisia liimasaumoja ja vaakasuuntaisia liimasaumoja. No niin, tässä takana meillä on nyt liimalinjalta valmistuneita hirsiaihioita, mitkä on paketoitu ja jatkaa tästä matkaa sitten tuonne välivarastoon. Tässä meillä on varastoitu näitä polyureetaaniliimuja, mitä käytetään niin sormijatkossa kuin tuolla liimauslinjassa. Itse liima on tosiaan polyureetaani yksikomponenttinen liima, joka on myös M1-luokiteltu, eli siellä lopputuotteessa siitä ei haidu mitään terveydelle vaarallisia emissioita huoneilmaan. Pääsääntöisesti meillä on liimoja varastossa noin 2 kuukauden tarve, eli nämä kiertää todella nopeasti sitten läpi. Seuraavaksi lähdetään käymään tuolla meidän laboratoriossa, missä tehdään laadun varmistusta, eli testataan näitä sormijatkettuja tuotteita, niiden lujuutta ja sen lisäksi liimattujen aihioiden liimasauman kestävyyttä. Delaminointitestauksellahan pyritään rajujakin sääolosuhteita testaamaan ja meillähän näitä kohteita menee kotimaahan, missä on suht rajut olosuhteet. On lämmintä kesällä ja vastaavasti on todella kylmää talvella, mutta sitten vientikohteisiin myöskin, että voidaan mennä ihan sinne todellakin kuumiin olosuhteisiin, mikä tarkoittaa, että ne kappaleet kuivuu todella paljon. Ja tällä testauksella simuloidaan hyvin kyllä eri olosuhteita, että voidaan todeta, että tosiaan että se toimii todellakin se liimaus, mikä on keskeinen osa sitä tuotteen laatua. Eli liimauserästä on saatu noin 0,5 metriä pitkä koekappale ja siitä sitten otettu slice, 75 milliä pitkä aihio, joka laitetaan tällaiseen delaminointiastiaan. Eli laitetaan koekappaleet tuonne pönttöön, sen jälkeen astia kiinni, laitetaan sinne puoleksi tunniksi alipaine, eli imetään niitä puun huokosia auki. Ja sen jälkeen tuo astia täytetään vedellä ja laitetaan ylipaine sinne, eli pyritään saamaan siihen kappaleeseen mahdollisimman paljon sitä vettä. Ja ne kappaleet on siellä sitten 2 tuntia siinä vedessä ja ylipaineessa, jonka jälkeen ne otetaan sieltä ulos, laitetaan tällaiseen kuivausuuniin, jossa ne on noin karkeasti vuorokauden, eli ne käytännössä kuivataan siihen lähelle sitä lähtökosteutta, mitä ne on ollut ennen kuin ne on kostutus tuonne pönttöön lähtenyt. Eli ne kappaleet on punnittu ennen ja sitten ne punnitaan sen jälkeen, kun ne otetaan tuolta kuivausuunista pois. Ja siitä lähdetään sitten analysoimaan niitä koekappaleita. Niin, tässä on yksi koekappale, mikä on nyt mennyt tämän delaminointiprosessin läpi, eli on lähdetty sitten analysoimaan liimasauman aukeamia, eli tarkistetaan nämä liimasaumat molemmilta puolilta tätä koekappaletta. Ja sen jälkeen lasketaan niin sanottu delaminoitumisprosentti, eli jaetaan täällä saumojen yhteenlasketulla pinta-alalla se aukeama pituus. Ja tässä delaminointivaiheessa se saa olla 10 prosenttiyksikköä saumojen avautuma. Ja sormijatketuille tuotteille tehdään tällainen taivutustestaus. Näillä kappaleilla on määritelty riippuen käyttökohteesta tietty taivutuslujuus. Ja tässä taivutustestauksessa ne tulee läpäistä sen tietyn lujuusluokan. Eli taivutetaan tätä koekappaletta niin kauan, että se sormijatkosliitos repeää auki tai jostain kohti kappale katkeaa. Yleensähän se katkeaa sitä sormijatkoa ulkopuolelta, eli se jatkos itsessään on vahvempi mitä tuo puuaine. Tässä meidän nyt on liimattujen hirsiaihioiden varastoa, eli meillä on liimauslinjastolla liimattu nämä aihiot. Sen jälkeen on välivarastointi ja täältä välivarastosta siirrytään sitten
tuonne hirsihöyläykseen ja profiloidaan niitä tuotteita sitten seuraavaan tuotantovaiheeseen sopivaksi. Ja tässä ollaan nyt hirsihöylälinjalla ja meillä justiin asetevaihto, eli käytännössä vaihdetaan höyläkoneeseen terät ja hirsiprofiili vaihtuu tai sitten ajetaan vaikka ympäri höylöttyä lankkutavaraa, niin siinä kohtaa joudutaan nämä sivuterät vaihtamaan. No niin, eli tässä meillä on nyt näitä höylän teriä erilaisia. Siinä on profiloivia teriä, sitten on noita vaakateriä, eli millä sitä suoraa pintaa saada aikaiseksi. Käytännössä jokaiselle ikiselle hirsiprofiilille on sitten oma erilainen teränsä. Eli tämä hirsihöylä on 6-karainen höylä, eli pinta, mikä asiakkaallekin näkyy siinä seinällä, niin molemmat pinnat höylätään 2 terällä. Eli ensin karkea höylä, jos on aihiossa jotakin pientä roskaa tai muuta, niin saadaan sillä ensimmäisellä terällä vähän puhistettua sitä pintaa, ja sitten lopullinen pinta saadaan aikaiseksi sillä toisella terällä, ja sillä saadaan todella hyvä laatu siihen näkyvään pintaan aikaiseksi. Ja huonekalulaatusta pintaa. Ja tässä hirsihöyläyksessä, kun heti höylän jälkeen meillä on tiivisteautomaatti, jolla asennetaan se näihin hirsiaihioon valmiiksi täällä tehtaassa saumatiivisteet hirren alapintaan. Ja lisäksi se tiiviste tulee kiinni myös liimaamalla, eli se myös pysyy siellä. Sitten kun tämä hirsiaihio jatkaa matkaa tuonne runkotyöstöihin ja siitä eteenpäin työmaalle, niin varmistetaan, että se tiiviste on kiinni. Tässä hirsihöyläyksessä, kun tiiviste on asennettu, niin sen jälkeen kappaleet ajetaan kuljettimia pitkin ja muodostetaan sitten valmis paketti, muovitetaan se, vedetään vanteet ympärille ja viedään sitten se välivarastoon ottamaan sitten varsinaisia työstöjä ja aihiot. Hirsirunkotuotanto on sitten viimeisimpiä tuotantoprosessin vaiheita, kun puhutaan hirsirungon valmistuksesta. Eli hirsihöylällä höylätystä amelihirsiaihiosta lähdetään katkomaan oikeanmittaiset kappaleet, tehdään niihin tarvittavat poraukset ja muut työstöt. Että niistä saadaan sitten siellä työmaalla kasattua se hirsirunko. Ja valmistus lähtee sitten sen suunnittelijan tietokoneohjelmalla tekemään suunnitelman pohjalta. Eli siellä on määritelty työstötiedostoon ne kappaleet, tarvittavat työstöt, mitä niihin kappaleisiin tulee. Sen jälkeen ne työstökoneet, porayksikkö ja Hundeckerin työstökeskukset, niin työstää niihin ne suunnittelijan määrittelemät työstöt, jonka jälkeen ne aihiot pakataan asiakaspaketiksi, suojataan säänkestävällä muovilla. No niin, meillä on tässä Hundecker K2i työstökone. Tällä tehdään tällä meidän tehtaalla niin hirsiin niin karauraat, nollanurkkatyöstöt, koristeviisteitä ja kattoviisteitä ja ikkuna- ja oviaukkotyöstöt tehdään näillä. Ja meillä on näitä koneita 2 kappaletta. Tässä on kakkoskone ja tuolla takana on ykköskone. Niin niillä molemmilla pystytään tekemään samaan aikaan niin yhtä ajamaan taloa. Niin. Eli tuolta optimoinnista meille tänne tulee hirret. Siellä optimoi mahdollisimman pienellä hukalla nuo hirret. Ja seuraavaksi ne siirtyy tuonne meidän Winbaumiin tuonne porakoneyksikköön. Nyt kun meillä nollanurkkaa tehdään, niin siellä tehdään pelkät poraukset tehdään. Ja sitten hirret tulee kuletinta pitkin tänne. Nousee hissistä vuorotellen tänne ykköselle ja kakkoskoneelle nousee. Ja täällä sitten näillä Hundeckereilla tehdään niihin muut työstöt, eli katkotaan hirret ja niihin mitä tulee muita työstöjä, noita karauria ja oviaukon ja ikkuna-aukon työstöjä. Ja plus koristeet ja kattoviisteet tulee niihin. Sieltä sitten taas hirret jatkaa matkaa. Tuolta takana hissi laskee alas ja kuletinta pitkin menevät tuonne pakkaamoon päin. Pakkaamon päässä tuolla ennen kuin se menee tuonne pöydille potkaisee hirren, niin tuolla meillä on tarrarobotti, niin se lyö vielä sinne oikean hirren päähän niin tarran
Sitten tässä meillä on tuo pätkäkuletin, mistä menee 600 milliset. Siitä alle olevat kaikki pätkät menee tuonne linjalle. Ja sitten tuolla on tarttuja, mikä sitten kuljettaa tuolla eempänä, niin ne kuljettaa sitten tuonne pakkaamon tuonne robotille laputettavaksi. Tässä meillä on tuo jätekontti ja siihen heitetään nuo meidän testinurkkapätkät aina ja muuta, että ne menee tuonne rouhintaan menee sitten, että ne menee hyötykäyttöön, sitten tuo puru ja muut menee sinne. Tässä on meillä tuo nollanurkka on testinurkka. Eli aina kun aloitetaan taloa tekemään ja profiilivaihtoja ja muuta, niin aina tehdään tuo testinurkka tehdään. Eli testataan, että tuo nurkka on tiivis ja muuta, ettei siinä ole mitään heittoja ota. Ja tähän tulee sitten vielä työmaalla laitetaan nurkkalauta tähän. No, tässä näkyy tää nollaprofiili, että tässä on urospäänlukko ja tässä on naaraspäänlukko. Ja työmaalla tähän rakoon niin laitetaan tuo tiiviste. Joo, eli nyt ollaan lautatavaratuotannossa ja täällä toimitetaan asiakkaille nippuun pakattuna, mahdollisesti määrämittaisenakin kaikki lautatavarat. Eli vaikka ollaan lautatavaratuotannossa ja höylällä liikenteessä ja töissä, niin kaikki tavarahan ei ole silosta ja höylättyä. Tässä mikä on niin kuin PLVL-laatua, eli se on höyläämätöntä ja vajaa särmästäkin vielä. Sitten mitä pinnempaan rakennuksessa mennään, niin sen enempi mennään höylättyä tavaraa. Lankkutavaraa höylätään ja sitten varsinkin se, mikä tulee ihan pintaan, niin se on sitten läpitehöylätty. Eli kaikkia tavaraahan meillä ei suinkaan tehdä itse. Raaka-aine tulee valmiiksi liimattuna. Tämä on 3 kappaleen liimattua. Tulee Storalta ja tämä pelkästään höylätään täällä meillä. Eli tuotannon tekeminen aloitetaan siitä, että minä laitan tuotantokalenteriin ne talot järjestykseen, mitä haluan, että tehdään ja missä järjestyksessä ne tehdään. Eli tässä ollaan menossa jo torstaipäivässä ja Heiskanen on siellä työ alla tuossa keräilyssä. Ja täällä otetaan ohjelma auki, missä on dimensiot on riveittäin, missä näkyy metrimäärä, dimensiokoko ja sitten vähän käyttötarkoitusta, niin tietää mihin sitä laitetaan. Eli kun mennään hallia eteenpäin, niin tuossa äsken kerättiin lautatavaraa. Me puhutaan tikuista, niin se on tuommoista pienempää kampetta, mutta sitten kun tullaan tänne hallin perälle, niin sitten tavara muuttuu vähän suuremmaksi ja keräily tapahtuu muuten ihan samalla lailla, mutta niin tavara on astetta järeämpää. Eli tää on sitten lankkutavaraa ja terassitavaraa, mitä menee sitten tämän toisen keräilypisteen kautta. Keräilyhallista kun tullaan hallin perälle, niin täällä on sitten pakkaamopiste ja Speedcat työstökeskus. Meillä on täällä hallissa 2 tämmöistä työstökeskusta. Tämä on niistä toinen. Eli kun tässä on katkaisuasema kyseessä, niin tänne syötetään vaan tavaraa sisään ja tämä kone nimenomaan katkoo nopeasti tätä tavaraa. Ja se siinä mielessä helppo homma, että valmiiksi työstötiedostot olemassa, millä nämä asiakkaiden kapulat katkotaan. Eli kun kone on pääasiassa tarkoitettu katkaisuun, niin siinä tuo pyöröterä on silloin aika isossa roolissa. Että on myös jyrsin ja tappiterät, että niillä pystytään jonkunmoisia työstöjä tekemään sitten noihin kattotuoleihin, mutta pääsääntöisesti tuohon kattontaan. Ja kun kampe on katkottu, niin ulosvetäjä vettää sen pois tuolta koneesta ja puottaa tuohon tulettimelle ja siitä kaverit tekee sitten semmoista nippua, kun paraakseen näkevät. Toinen tämä hallin työstökone on sitten tämä Hundeckeri. Tällä tehtiin aikoinaan ensimmäiset nollanurkkatalot, mitä Honkarakenne on tehnyt. Ja nyt kun ne on siirtynyt tuonne runkotuotannon puolelle ne nollanurkkatalot, niin täällä tehdään freimitaloja. Eli lasipäädyt, varsinaiset freimitalot tehdään kaikki tässä Hundeckerin työpisteellä. Eli tästä otetaan raaka-aine koneeseen sisälle. Suunnittelijat on tehnyt työstötiedostot valmiiksi. Syötetään kappale koneeseen sisälle ja
kone tekee työstä. Tässä on seuraavaa freimitaloon sitten työstetyt kappaleet. Näkyy kappaleen numero, kappaleen mitta, koko ja näillä pitäisi olla helppo sitten työmaalla se löytää oikea paikka sille kappaleelle, mihin se kuuluu. Eli sitten tullaan tänne lautatavaratuotannon oikein hermokeskukseen, eli paketointiin. Täällä veitään sitten kaikki nuo, mitä tuolla on keräilty ja tehty Speedcatilla nippuja, niin kuljetetaan tähän ja ne paketoidaan tässä ja tarkistetaan, että siellä on oikeat kamppeet sisällä ja samalla kirjataan sitten tuonne järjestelmään, laitetaan tarrat kylkeen ja vanteella kiinni ja tarkoitus on se, että ne on ehjänä asiakkaalle perille asti. Sen jälkeen nämä hirsiniput on ja lautatavaraniput tullut meillä näitä tuotantolinjoilta ulos, niin lähettömä valmistelee niistä sitten eri materiaalit samaan paikkaan ottamaan sitä kuljetusta ja meillähän materiaalit lähtee sitten rekkakuljetuksina tai sitten konttikuljetuksina tonne vientiin. Ja sen lisäksi lähettämä on keräillyt sitten omasta varastostaan erilaisia eristemateriaaleja tai muita tuotteita, mitä meiltä alihankkijoilta saapuu. Että tehtaalle voi tulla myös ovia ja ikkunoita. Ja tyypillisesti aina teräsosat, mitkä liittyy siihen hirsirungon kiinnitykseen ja muiden rakenteiden kiinnittämiseen, niin ne kerätään sitten myös siihen toimitukseen mukaan.